Suolahapon ja magnesiumin reaktio. Tässä kokeessa testaamme suolahapon reaktiota magnesiumin kanssa. Testaamme, miten hapon väkevyys vaikuttaa reaktion nopeuteen hapon ja magnesiumin välillä. Oikeanpuoleiseen koeputkeen laitamme pohjalle vettä ja sitten päälle muutama sentti suolahappoa. Vasemmanpuoleiseen koeputkeen lisäämme pelkkää suolahappoliuosta. Mitäs luulet? Kumpi reagoi nopeammin? Tee hypoteesi eli ennuste. Reaktion huomaa kuplista, joita muodostuu. Kuplat ovat vetyä. Myös vettä höyrystyy koeputken reunoille. Kuten huomaat, vasemmanpuoleinen koeputki kuplii enemmän ja osoittaa meille sen, että väkevämpi suolahappoliuos reagoi nopeammin. Myös vesihöyryä muodostuu enemmän koeputkeen. Oikeanpuoleinen hitaampi reaktio tosi jatkuu rauhallisena pidempään, koska reagoivat aineet käytetään hitaammin loppuun. Mistä mahtaa johtua, että väkevämpi suolahappoliuos reagoi nopeammin magnesiumin kanssa?